Nyt olisi tarjolla pakettiauto hyvää erikoisempaa lisälukkoa. Eli ohjaamo-oveen asennetaan tällainen hakatelkinen lukko, mikä ottaa sitten tuohon vastarautaan kiinni. Eli näin laitetaan lukkoon, niin ovi aukeaa vaan muutama millin. Ja sama asennetaan toiseen ohjaamo-oveen. Noin. Ja nyt vaikka varas yrittää rikkoa ikkuna ja yrittää sisäkahvasta auki, niin ovi aukeaa vaan se muutaman millin. Ja sitten takaoveen asennetaan tällainen hakatelkinen lukko. Ja siihen tulee oma vastakappale toiseen oveen. Eli siinä on sama. Jos ovea yritetään avata tai kampeen, niin se aukeaa vaan sen muutaman millin. Lisätietoja kysymällä lukitusturva.fi.